Eli tossa on pari klippiä, toisin sanoen spoilaus seuraavasta videosta. Tosiaan mä en oo mikään vlogaaja, mutta oli pakko tehdä vaan tästä video, koska tuolla Funfestillä oli todella siistiä. Mä kävin tosiaan, mä olin yhden päivän siellä lauantain. Tänään on sunnuntai. Että seuraavan vuonnakin se järjestetään. Ja jos sua kiinnostaa tulla kattoo sitä videoiden kuvaaminen tai niiden tekeminen tai ihan mitä vaan kuvaamista, jos tykkäät tällaista harrastus, niin mä suosittelen just sulle, että sä tuut sinne seuraavan vuonna. Kiitos. Tuo oikeasti nostaa vieläkin jotenkin tunteita pintaan. Varsinkin tälle, kun se näyttää livenä oikeasti isommallekin porukalle. Mutta tää video on ollut oikeastaan... Mä oon tykännyt tehdä tämmösiä vuosikoosteita, joka niputtaa oikeastaan kuluneen vuoden. Ja nää on ollut mulle semmosia niinku tärkeimpiä videoita, että siinä mielessä, että saa jaettua kaikki kokemansa hetket yhdessä videossa. Ja oikeastaan... Niin, kyllä se vähän hiljaiseksi vetää niinku... edelleenkin katsoa tuota, että mitä kaikkea on päässyt duunaamaan, että erittäin kiitollinen on siitä. Ja tommosta matskua on tapahtunut, tai tommosia hetkiä on tapahtunut vuonna 2016, joten odotan tätä vuotta, miten tää etenee. Mut sit palataan oikeastaan sinne historiaan. Tästä kaikki alkoi. Ja nähtävästi mä oon kirjoittanut siihen lapsuus ja koulutus. Mun pitää miettiä, että mitä kaikkea mä oon ajatellut siihen. Mutta lapsuudesta sen verran, aina by the way, toi otsikko on Raksata tuben, että siihenkin pureudutaan vielä myöhemmin. Mutta lapsuudesta sen verran, siis videoiden teko into on oikeastaan mulla alkanut niin kuin ala-asteikäisenä, joskus siinä kolmos-nelosluokalla. Oli semmoinen hyvä kaveriporukka siinä messissä ja oikeastaan vaan, mitä sanoin tuossa videossakin äsken, että pöllin vaan faijan videokameraa, vähän lainasin, kävin vähän hiippailen sieltä kaapista, otin sen. Ja se on ehkä ollut semmosia elämäni parhaimpia päätöksiä, koska se niinku innosti mua tähän niinku tubettamiseen. Mutta kun me siis oikeasti kuvailtiin semmosia erittäin huonoja videoita, jos katsotaan niinku tänä päivänä niitä. Että semmosia pieniä parkour-filmejä ja jotain semmosia mini-action-pätkiä. Ja oikeastaan nyt tuli mieleen, mistä kaikki on lähtenyt. Niin me kuvattiin Lipsync-videota, tehtiin oma musiikkivideo Beats & Stylesin kappaleesta Dynamite. Mulla on tähän loppuun vielä kumminkin kertoa teille ja vielä pahoittelut, ettei viime viikolla tullut videoa. Tosiaan mä loukkasin itteeni cruiserilla. Tää video oli taas vähän erilainen, koska mä haluaisin vähän niinku näyttää teille just tuot Funfestissa, minkälaista siellä on. Tää video alkaa olla tässä. Kiitos kun katsoit sen. Ehkä annoit tykkäyksenkin, vaikka oli vähän erilainen. Mennään seuraavan kerran. Se on moro!